Terve! Nyt katsotaankin vähän Ripan maalauskoulussa, että miten paperi pingotetaan, akvarellin paperi pingotetaan tällaiselle levylle niin, että sitä kuljetaan maalaamaan, niin se ei rypisty. Ensinnäkin, ennen kuin ruvetaan pingottamaan tästä paperia, on hyvä tietysti selvittää, minkälaiselle pohjalle pingotetaan. Tässä on aika paksu tällainen, mitä nyt sitten Valeri vaan kuuntelemme, mutta kuitenkin tämä on hyvin paksu levy, että siinä on tärkeää se, miksi se on paksua, on se, että se paperi pingottuu, se on yllättävän tiukka, ja jos se on sitten ohutta se materiaali, niin se vetää sen sitten mutkalle, ja sitten siitä tulee ehkä vähän semmoinen rummun kalvo sitten, että se on siinä ikään kuin, antaa periksi se paperi ehkä liikaa. Mutta lähdetään tällaiselle pohjalle nyt pingottamaan paperia. Ja tällä kertaa pingotetaan tämä Artsin 100-prosenttinen lumppupaperi, joka on erittäin hyvä paperi, ja pingotetaan se tähän levylle. No nyt meillä on tässä paperia. Meillä on 300 grammasta Artsin 100-prosenttista lumppupaperia. Ja jos ajatellaan tästä akvarellin maalausta, niin paperihan on ehkä niitä tärkeimpiä asioita. Että paperi on se, missä ei pidä tinkkiä. Siveltimet ja paperit ja tietysti myös värit. Tässä akvarellin maalauksessa kaikki komponentit on aika tärkeitä, mutta erityisesti paperi on se, että se on hyvin imevää 100-prosenttista lumppupaperia. Nyt tässä on paperi valmiina. Pohja on meillä tässä, mihin me pingotetaan. Me laitetaan nyt se tähän suunnilleen, missä on aikaisemmin paperit pingotettu ja samaa kohtaa. Ja lähdetään liikkeelle sillä tavalla, että me on tässä kasteltu sieni. Me lähdetään kastelemaan tätä paperia sitten, että saadaan se vähän venymään, ja sitten kun se pingotetaan tuohon teipillä, niin sitten se on helpompi, tai se kiristyy sitten oikein tiukalle. Tässä on monia tapoja, jotka auttaa näitä papereita vedessä ja ties mitä, mutta itse olen huomannut tämän hyväksi, että jätetään ihan nämä reunat, joku pari senttiä tätä reunasta kastelematta, niin tuo teipi pysyy jollain tavalla paremmin siinä. Niin tämä ihan läpimäräksi, tämä keskiosa. Tämä on todellakin huomattu, aivan likomärkä tämä sieni. Ja vedetään tosiaan melkein tuon reunaan pari senttiä, jätetään tyhjää tuonne kuivaan pintaan tuolle reunaan. Se pitää paremmin tämä, silloin tämä teippi tuossa. No niin. Nyt tämä on aika kivasti kastunut. Tämä on vähän vielä kunnolla vettä siihen. Noin. Et se on sitten ihan hyvä, hyvin märkä. Näin. Nyt meillä on paperi kasteltu. Ja nyt sitten leikataan tästä kasvilimapaperista. Otetaan tästä sopivan mittaiset pätkät. Me voidaan leikata kaikki etukäteen tähän. Mitä me sitten hätäällä enää. Kuvataan kiinnittämään. Suurin piirtein riittää se niin tarkkaan, että se mennään aina reilusti yli tuosta päästä. Noin. No niin, nyt on tehtävä sieni tässä. Mä pian vedän, painan sitä sieltä vasten, ja nyt se liimapinta tuolla alla sitten kastuu. Ja kiinnitetään sitä reunaa niin, että se menee noin puolet tuon paperin päälle ja toinen puoli jää sitten tänne alle. Näin se tästä etenee tää homma sitten. Noin. Jatketaan kohta uudestaan. Näin, nyt meillä on kiinnitetty tää toinen puoli, ja sitten käännän tää levyä tässä pöydällä. Tällä tavalla pannaan tää vastapuoli. Joku voisi laittaa ton sivunkin, mutta laitetaan nyt tää minä päädyt ensin. Niin. Näin. Nyt se on tuosta kuhmullaa tästä, niin kuin kameraan näkyy. Pistetään nämä pitkät sivut täältä. Näin tämä käy helposti kasteleminen. Se tarttuu tosiaan paremmin, kun me on jätetty kuivaksi tämä paperin sivu. Ja siitä, se tässä nyt kupruilee, niin se ei haittaa mitään. Sillä se sitten, kun se kuivaa tämä paperi, niin se kyllä oikeenee. Katsotaan sekin vielä, mutta näin tämä tässä pingotus tapahtuu. Tämä on aika helppoa, se on sellainen 5 minuuttia koko
homma on selvä ja sitten me päästään maalaamaan sellaiselle materiaalille, että ei tarvitse huolehtia siitä, että se sitten kupristuu siinä vaiheessa, kun maalataan, vaikka kasteltaisiin paperit täysin. Nyt tämä pikkusen irvistää tuo reuna, sen huomaa just, jos se on mennyt vähän tuon meren päälle, se ei tartu siihen hirveän yhtään. Voi olla tarpeellista jonkun aikaa tarkistaa näitä, että se ei nouse tuo kasvilivapaperi tästä paperista irti. Mutta tällä tavalla se nyt on pingotettu kuitenkin. Ja katsotaan kohta, millä tavalla mä kuivaan sitä, nopeutan sitä kuivumista. Että se voisi periaatteessa antaa kuivaa ihan tässä rauhassa muutamia tunteja ja sen jälkeen sitä alkaa maalaamaan. Mutta mä nopeutan vähän sieltä kuumalla puhaltimella sitä puhalla. Me nähdään sitten, kuinka se suorennetaan. Mutta pingotus on nyt tehty. Kaikki. Vauhditetaan tuota kuivamista hieman. Tällainen kuumaailma puhallin. Tämä puhaltaa jopa 6500 asteista ilmaa. Niin ei kannata tietysti ihan tätä paperia kovin lähelle vielä, että voi olla, että syttyy palaamaan, kuten kuin Bonanza elokuvassa, kun se kartta syttyy siinä palaa. Nyt näet, tästä näkyy, että kuinka kuhmunen ja ryppyinen tämä on tämä paperi. Että se on aikamoista möhkyrää, että ei tällaisella maalaamaan viittisi aika, mutta tämä on vähän kosteakin vielä. No niin, sitten vaan ruvetaan kuivaamaan. Ehkä tavallinen föni käy ihan yhtä hyvin, että mutta tässä nyt käytetään tämmöistä kunnon kuumailun puhallin. Kehystämässä kuitenkin todennäköisesti ennemmin on tällainen kuin hööni. Paitsi jos on naiskehystä. Ja tämä voi mieskehystäkin käyttää kyllä hööniä. Ja täältä tasaseen vedetään vaan. Näin. Täältä vähän noin tehtyn saumat vähän kupruille, mutta se ei haittaa, se on niin pian se muutama milli, minkä se on kohdallaan, se kuitenkin pystyy pitämään, kun se on ton verran pitopintaa tuolla alla. Näin se nyt nähdään, sitten tulee vähän tuommoista pattiakin, mutta se näyttää aika epätoivossa tässä vaiheessa, miten se voi suorittaa, mutta se vaan suoristuu, se on kyllä ihme. Periaatteessa sitten, ja käytännössä kun tämä kuivaus on selvä ja se on tiukka, niin voidaan alkaa maalaamaan. Se on. Näkyy jo selvästi, että vähän on jo kuhmu ja suoristunut. Näitä akvarellipapereita on tietysti monenlaisia karkeuksia, mitä on, mutta tämä on nyt karkea. Mutta on olemassa puolikarkeaa, hienoa ja se on sitten makuasia, minkälaista akvarellipaperia kukakin haluaa käyttää. Mulla tää karkea jotenkin niin kuin lähellä mun omaa maalaamistyyliä ja mä pidän enemmän karkeasta akvarellipaperista. Nyt huomaa hyvin, että kun se alkaa kiristymään. Näin. Näin. Eli nyt on paperi. Se on tiukka ja se on kiinni suoraan puussa, koska tää on niin paksu tää levy, niin se ei käänny näin yhtään. Niin tää on sillä tavalla. Ei vahingoitu paperikaan. Näin. Nyt on pingotettu paperia. Nyt tarvitaan vaan inspiraatiota ja akvarellivälineet esiin. Ruvetaan tekemään siihen sitten maalausta siihen. Katsotaan sitten siitä oma osuutensa. Tähän pystyy kuka tahansa. Kiitos.